siinä, ei tää ihan kevyeltä tunnu. Just niin. Sateisena itse asiassa. Saderoppu. Tän parempaa kuivausalosta asukki. Niin, terveisiä edellisen illan valmisteluista. Eli juoksen paikalle, 20 litran reppu. Mitä täällä löytyy? 1 kappale sadeponcho, 1 kappale alusta, jonka päällä maata. Tämmönen hyvin basic teräksinen. 1 kappale Super Extreme Light makuupussi. Köyttä. Syksyllä joku valo. Sitten tulukset, ei mitään muuta tulentekovälinettä kuin tulukset. Vaikka satais kaatamalla, niin tuluksilla mennään. Peruspuukko. Mulla on vain yhdet vaatteet mukana, eli fleece, nämä housut. Siinä on kaikki, mitä lähtee mukaan. Tässä olisi pakattuna. Huomenna mennään. Yön alin lämpötila oli semmonen 10 astetta. Tossa näkyy vielä sääennuste. Pari kilsaa takana ja mä oon itse asiassa joskus Liesjärvellä juossut tuolla puolella tätä kansallispuistoa. Nyt me lähdetään ihan eri puolelle tonne noin ja ei oo mitään tietoa miltä siellä näyttää. Ei toi reppu nyt ihan kevyt oo. Joo, ei siinä. Ei tää ihan kevyeltä tunnu. Sanotaan alle 5 kilsaa siihen, missä ollaan yötä. Tulin tommosesta ja koko kenkä aivan läpimärkä ja mudassa. No niin, siellä näkyy tän yön koti. Mä tunnen, kun täällä kylmänee. Sormet on ihan jäässä. No niin, juoksut on juostu. Ai, se ei ollut mikään kuitenkaan ihan niinku kevyt. Sitten keksitään mihin mennään yöksi. Mä periaatteessa tykkään tästä kohdasta aika paljon. Tuohon saa suhtaisesti makualusta. Tässä on paljon puita, mihin saa köydellä kiinni ton jonkunnäköisen suojan ja sit tietysti maisema on kiva, jos siitä pystyy nauttia ja puuttua vähän suojaa. Eli ekat asiat mitä tarvitaan niin poncho ja köyttä. Tämmönen tää on siis niinku normaalilta käyttötarkoitukseen. Ja reunoissa on lenksut. Eli noin on nyt köydellä kiinni. Ja se on suunnilleen siinä kohdassa, missä mä haluan nukkua. Terävät palkit tähän. Se tulee suojaksi. Näin. Tästä tulee seuraava telttakeppi tuonne takapuolelle. Eli siellä se on. Mut yhden modauksen mä teen. Ja mä hyödynnän myös tän mukana tulleen jätesäkin tehdäkseni tähän pienen. Okei, se on auki.
Mutta tällä rahalla saa tämmöstä. Kunhan tähän saa sen oven, niin se on ihan mainio. Ei se maailmaa kaada, vaikka jallat on vähän esillä. Okei, seuraavana vuorossa olisi tulukset esiin ja tulen tekoon. Tässä on nyt semmonen pienimuotoinen ongelma, että tänään on satanut. Ja täällä ei ole mitään kirvestä eikä mitään. Sinänsä ei haittaa, mutta tämmönen pölkky, mutta ilman kirvestä niin tästä ei ihan hirveän paljon pienempää saa. Mutta tästä tehdään nyt kuitenkin starterit ja sitten katsotaan, että mikä tilanne. Eli kun mä tästä koivusta otan tätä tähän pieni just niin. Yes. No niin, nyt se lähtee. Näyttää kyllä siltä, että saan olla ihan yksin tänään. Ai että nyt lämmittää. Se palaa hyvin. Kaloreita muuten 1335 aktiivikaloreita. Ja mä tiedän jo nyt, että mun ruoka tulee olemaan semmonen 700 kaloria, eli ihan hyvässä vaiheessa. Saa nähdä mitä yöstä sitten tulee kesämakuupussilla. Oi. Ja nyt kun ei ole pyyhettä, niin mennään nuotiolle kuivumaan. No niin, täällä ollaan. Mä luulen, että nyt voisi olla aika näyttää mitä syödään. Eli kalin ruokaa. Mikäköhän tää on? Chicken curry. 700 kaloria. Ja kello sanoo, että juokseminen vei kaloreita semmosen 1364. Mitä meidän pitää kiehottaa. Mutta jos mä laitan sen tähän. Se ottaa aika hyvin liekkiä siinä. Nyt kun ei tietenkään ole mitään teetä mitä normaalisti olisi, niin tehdään havunneulas-teetä. Armeijasta tuttua. Ja se on vähän lämmintä juotavaa ja se on hyvä. No niin, se kiehuu. Ja sitten jälkiruoan pari. Pistetään sekin näyttää. No niin, sehän on oikein kiehunut siellä. Tässä on mun astia, mistä juoda tätä havuteetä. Toimii. Hyvä. No niin. Tehdään järjestelyt.
yöksi. Tämmönen ihan nakinkuori. Ei niinku... Joo, ei tää ihan tasainen. Täällä ollaan. Sain mun oven tähän myöskin ja siltä näyttää ihan alkupäässä. Kengät on tossa ja muut kamat on tässä vieressä. Mutta kohta silmät kiinni ja katsotaan miten tulee uni ja katsotaan tuleeko kylmä yöllä. Hyvää yötä ja ekalta päivältä kuitti. Kello on 3. Tässä on vähän kylmä. Huomaa, että on lämpötila laskenut ja täältä rupesi satamaan. En tiedä kuuluuko. Laitan repun tänne sisään. Aurinko itse asiassa nousee tässä tunnin sisään. Täällä alkaa aamu sarastaa. Sateisena itse asiassa. Sade ropisee tähän kankaaseen. Mut kello on 6:30. Ja mä oon nukkunut ehkä... Mitäköhän mä uskaltaisin veikata. No vähintään 3 tuntia. Mä tulin 10 tähän makoilemaan, eli kuitenkin tässä yli 8 tuntia on ollut. Kyllä iso osa ajasta on mennyt myös muussa kuin nukkumisessa. Mutta joo, ruvetaan laittaa kamoja kasaan ja päästään liikkeelle. Tää sade on kyllä ehdottomasti mukava lisä. Joo. Aurinko on virallisesti noussut. Oi että, siellä se on. Perillä ollaan. Mä ihan muutaman kerran yöllä haaveilin tästä pehmeästä sängystä ja tosta paksusta makuupurssista ja tosta tyynystä tuolla. Nyt ollaan perillä. Eihän se nyt mukavaa ollut. Ruoka oli liian vähän ja se oli pahaa. Mitään mukavuuksia ei oikeastaan ollut. Oli kylmä, märkää. Juokseminen oli rankkaa repunkaa ja muuta, mutta kyllä tää oli taas hyvä muistutus siitä, miten hyvin asiat yleisesti arjessa on ja miten helpolla pääsee. Ja nyt on taas ehkä vähän kiitollisempi sit semmosista asioista. Ja oli siisti kokemus myös ja hieno paikka. Mutta joo, hei, ottakaa ihmeessä kanava tilaukseen. Tällaisia videoita varmasti on tulossa jatkossakin, mitä nyt hullu mieli silloin tällöin keksii. Voisin käydä uimassa ja sen jälkeen mennä tohon nukkumaan hetkeksi ennen kuin tänään illalla sitten koittaa uusi metsäreissuja kavereiden kanssa, mutta jos sen jälkeen pääsisi sitten sisälle nukkumaan. Kiitos, moikka! Se oli kyllä